Topi, pikkuhuhkeen reissujen väliin pienen vamman takia, niin mikä on kondis nyt? Ihan hyvä nyt, että treenit sujunut ihan hyvin, muutama treenit ollut, niin tällä hetkellä on hyvä kondis. Oot pelannut tässä paljon viime aikoina, niin tekis hyvää tuommoinen pieni breikki? No, sanotaan, että pääkopalle teki ehkä ihan hyvää, että pääsi vähän rauhoittumaan ja olla miettimät futista, niin kyllä se teki ihan hyvää. Torstaina on sun elämän ensimmäinen eurolohkopeli, niin mitä ajatuksia siitä? No, hyvät ajatukset totta kai, että tänään joukkueenlaista on koko vuoden puhunut mulle, niin olen odottanut aika pitkään. Niin hyvät odotukset, en malta ottaa peliä. Kiitos Topi, kiitos paljon. Kiitos. Topi, sulla jäi pikkuhukien reissu väliin pienen vamman takia, niin mikä on nyt kondis? Tulee pystyä. Mennään seuraavaan kysymykseen.